Jyväskylästäkin tullut ihmisiä tänne Vaasan taiteilijoihin. Tää on hienoa. Ympäri Suomea jengiä on tullut. Nyt on nähty jo jyväskyläisiä, helsinkiläisiä, tamperelaisia. Todella hyvä meininki. Kiitos paljon. Yes! Jyväskylä myös paljon kiitoksia. Hieno nähdä ympäri Suomea tullut porukkaa. Kyllä Vaasan taiteilijoihin kannattaa tulla ihan ehdottomasti. Vaasan kaupunki järjestää. Rasmisse 2013. Rakkausradio. Todella asiallista. Aina jolla häiriköimässä mikrofonilla, Rasmissään näillä keikoilla. Tullut tehtyä Missen kanssa näitä hommia riittävästi. Ja homma jatkuu. Rakkausradio. Vaasa! Tilaisuutta on tietysti suurena apuna ollut järjestämässä itse Vaasan kaupunki. Ja nyt sitten kun mietitään ensi vuotta taiteilijoille 2014, tarvitaanko tällaista tapahtumaa ensi vuodellekin? Ei ihan kuulu vielä tarpeeksi. Tarvitaanko? Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä. Tarvitaan. Ensi kesänä tullaan tänne uudestaan ensi elokuussa taiteilijoihin. Iltakaljamies sen varmasti meidän lupaa, joka tätä lähinnä on ollut järjestämässä näin niin kuin teknisellä puolella. Eiköhän Iltakaljamies järjestä myös ensi kesänäkin tämän tapahtuman. Meikäläinen poistuu nyt tästä mikin äärestä. Pikkusen menee aikaa menee, kun vaihdetaan noita koneita. Tietokoneellahan nämä pojat soittelee. Ja mehän promotaan tosiaan tässä nyt tällä hetkellä tätä Tutka Open Air-festivaalia, joka tuossa 2 viikon päästä sitten tuolla Teuvalla, Etelä-Pohjanmaalla on. Ja siellä on pitkä lainappi sitten kaikenlaisia konemusiikin DJ:tä ympäri Suomea ihan laidasta laitaan. Ja parhaat on tietenkin mukana Rasmisse. Tuossa soitteli äsken, nyt sitten tosiaan jatkaa Iltakaljamies. Ja meikäläinen kiittelee tästä. Ja ei mitään, pitäkää hauskaa loppuilta ja tässä vielä bileet jatkuu. Iltakaljamies soittaa vielä pitkään. Meikäläinen jättää tämän mikin nyt, sit saatte rauhassa keskittyä musiikkiin ja juokaa varovasti ja rauhallisesti ja juokaa nyt ettei janotuu ja äitille terveisiä. Rasmissa halusi vielä sanoa äitille terveisiä. Mäkin sanon omalle äitille terveisiä myös avovaimolle, niin kiitos hänelle suuresti. Kiitos kaikille Rasmissa ja silloin sitä prossaa kiittää. Kiitos paljon.
on loppu ja se nauha.